Jees. Mihinkäs me ollaan menossa? Sinne vissiin eteenpäin. Ei, siinähän on tommonen. Ja pankki. Orks have taken the king. Jaa. We got a bada boom the door. Sitä ei välttämättä kannata ampua tonne ovelle päin. Se ampuu randomilla kai näitä. Niin, siltä suunnalta mihin sä ammut. Ai! Mikä reilu. Aha. Kyllähän nää ainakin vähän vettää tuulta puolesta. Op, sori. Oho, pommimiehiä! Moi. Ai. Ui, ai. Ai. Pommi. Irti. Oi. Mitähän tästä tunnee? Viesä. Oho! Oho! Tuolle voisi olla antaa ukkosta. Ai, se on innostunut miusta. Ai! Joo, onneksi ei tee vahinkoa. Jep, kuoli. Mä oon ihan liekeessä. Silloin ei nimittäin kannata tehdä tuota... Ollenkaan. Vittu! Menit vielä sinne miun taakse ennen kuin laukasit sen. No kun mä ajattelin, että mä oon just siinä sopivasti sivulla enkä takaan. Oi pommi. Pommi. Mä teen välillä ton ukkosen väärin. Ha. Vittu! Thank you. Fuck. Ai, siellä oli pommi ottamassa. Aha. Pitäisikö me... Niin, me varmaan mennään nyt tonne. Mennäänkö samaan siis? Se siinä oli varmaan idis, että siinä on loput on spawni. Voi olla. No, Mr. King, I expect you to do die! Street magicians! Oh, for fuck's sake! Nothing can stop the machine! Mitä sitten, että tonne tekee lightning boltin, niin osuukohan se tohon kingiin? En mä tiedä, mä veän ainakin. No. No. Ai niinku ei täällä voi tehdä. Oh. Ai saakeli, ne tekee arkeenia. Ne tekee aika paljon vettä, just kun me voitais vetää tota... Tota... Thanks. No, hätä. For fuck's sake. Hop.
sehän sattui sopivaan kohtaan. Defeated. Mutta nuo on koko ajan myös on märkänä, kun ampuu välillä noita vesijuttuja. Ai, ei tarvinnut uudelleen tulla tänne. Hyvä. Niin. Onko se sitten niinku arkein ukkosta sitten, niska? Arkein ukkosta. Sitten jos ne saisi vielä ristiin näppärästi, niin... Se olisi catch. Joo. Oho! Oho, nyt ei kannata. Tyhmä jätkä, märkänä rupesi. No. Mä en tiedä, tekeekö noin niinku tota... Jos paljon tekee tiettyä loitsua, niin niille kehittyy immuniteetti. Mä en ai. Tiedä. Hei, hiila. Ja revivea, kiitos. Mikä meidän pitää rikkoa? Oho! Lähti niinku kaikki energiat kertalaakista. Ah. Ai. Revive nopeesti, ennen kuin tulee vettä. Siinä on teille vaikka öttiä siellä ikään. Niin... Kenet meidän pitää tappaa? Koska... Minkä energiaa meidän pitää niinku... rikkoa täällä. Trollitamme, koska näitä tulee ku pippo. Ai. Aa, Mr. Polkia. Defeated. Kunkku kuoli. Aivan. Okei, elikkä siis meidän pitää pysäyttää tuo kone eikä näitä ukkoja. Harhautatko niitä ukkoja hetken aikaa? Siellä ovella. Juokset sinne ovelle vaikka. Yritän parhaani. Ei se mitään, jos kuolet. The machine. En mä keksin muuta kuin tätä, mutta tota... Kyllä se näköjään palaa. No niin. Se lähti. Näköjään. Okei, nyt meidän pitäisi tappaa nää. Nolle kannattaa vaan tehdä arkko. Thank you. Miks? Mä en kerennyt tekee hiiliä ollenkaan. Ei tarvi sitä ukkoota puhulla, mutta toisaalta ihan sama. Näköjään joudutaan. Niin noita vasta... pitäis olla samassa paikassa. Tolleen niinku molemmat kuolee niinku boks. Revivin jälkeen on vaikein. Pitäis saada itsensä hiilattua ja päästä karkuun riittävän nopeasti. Niin pitäis. Riehuhan siellä taas siellä. Ahaa! Nää kannattaa jäädyttää. Kaverit on vähän jäässä. Aika hyvin tekee vahinko. Sinne meni sä. Se, sä. Totta... Niin noita vastaan kannattaa tehdä arkeinia, kun ne tekee arkeinia. Niin jos ne saa ristin niinku niitten päässä, niin ne ottaa ihan höpönä damagea. Siis tätä jäädä, niinkö? No, ihan mitä tahansa. Se
Tee jäätä niille. Mä teen tota... Hop. Ops. Tää toimii. No. Se on kai tuo se pääpahis. Se on kohta kuulla. Yeah. Katohan. Pellet on herännyt henkiä. Otti homman käsiin. Ei oo pahasta Star Warsin viittaus tuossa. Devil orders back a troll man. No se on hyvä, että tuut tekemään jälkihomma. Niin just, et voinut tuota tehdä heti. Niin. Esimerkiksi ottaa se milloin vaan ja viskata tuonne. Captain, prepare the crammer. We spat them for Frostjord. We spat them for Frostjord. Frostjord. Hienoja staffeja on ollut vaikka kuinka paljon. Niin on, mutta ei näköjään suotu niitä tuolta. Ei näköjään suotu.